Jaha, moi. Se olisi normipäivä taas hallilla ja nyt ei mitään kummallista antaa muuta kuin ihan meidän normaali treenirutiineja. Jaha, mitenkäs meidän hieroit ja fyssarit siellä? Huomenta. Huomenta. Jaha, ja mitähän kopin puolella sitten? Jaa, Simikin näkäntely on hallilla. Huomaa, olis rankka ilta. Ihan jees, ihan jees. Missä on meidän huolto? Kuulus täältä. Moro, onks kiirusta? No vähän on. Pystykö ei mulla kiire verryttely nyt katkaiseen vähän maille? No jos mä kerkin. Ota vaikka joku, ota tuon verran pois siitä. No niin, kiitti. No olipa tyhmä pyyntö. Kuntopallon verryttely. Oho! Tähän pomppaa pallo. Tähän on super pallo. Jimmy, tuu mukaan lämpö! No. Jimmy, no! Hei, toi pystytkö terottamaan vielä? Ei nyt pidä yhtä. No, jos mä kerkeen, niin mä vedän ne kunnon smirkliin. Okei, okay, hyvä. Sitten. No niin, mennäs pois. No niin, se oli semmoinen meidän normipäivä hallilla, että sori, nyt ei ollut mitään ihmeellistä kerrottavaa tai näytettävää, mutta tämmöistä meidän arki täällä työn seassa on. Mut jes, löytäkää tienne halliin ja tällä viikolla taas taistellaan pisteistä. Over and out.